Kuuluuko kiire ja stressi yhteen? Tuleeko kiireen seurauksena aina stressi? No, hyvä kysymys. Ei välttämättä. Tutkijoiden mukaan, jos kiire tulee sellaisista asioista, joista todella nauttii niiden tekemisestä ja ne on omien arvojen mukaisia, niin silloin kiire on ihan ok. Mutta jos kiire tarkoittaa sitä, että me ei tehdä niitä asioita, joita me kuitenkin sisällämme tiedetään, että on arvokkaita ja tärkeitä, esimerkiksi olla tarpeeksi meidän lastemme kanssa, niin se aiheuttaa stressiä. Että kyllä se ajankäyttö ja stressi liittyy hyvin niin kuin kiinteästi yhteen. Kaikki lähtee ajankäytöstä. No kyllä, mä sanoisin näin, että se lähtee niistä valinnoista, joita me teemme tietoisesti tai ei-tietoisesti. Ajankäyttö on, haluttiin me tai emme, niin se on meidän omia valintoja tiettyyn pisteeseen saakka. Ja siellä on paljon sellaista ajankäyttöä, jolla me ei voida mitään. Lapset pitää hakea päiväkodista ja työssä olla tiettyyn aikaan. Mutta siellä on valtavasti sellaisia asioita tutkimusten mukaan, joihin me voidaan valita. Ja usein ne, jotka tuo meille eniten voimavaroja ja jaksamista, niin ne on ne, jotka jää sinne listassa viimeiseksi, kun kaikki muu muka tärkeitä tulee päälle. Eli just tämä oma aika, rauhoittuminen, luonnossa liikkuminen, ystävien tapaaminen, nämä on semmoisia, jotka ruokkii meitä ja antaa meille voimia. Ja sitten me jaksamme tämän kiireen, joka on fakta. Eli ne kannattaisi nostaa sijalle 1? Ehdottomasti. Kun sitten kalenteri on täynnä ja kännykkä vaan soi ja soi, niin miten sitä oppii sanomaan ei? En tiedä, pitääkö aina oppia sanomaan ei. Sen verran kannattaa pysähtyä, että kysyy itseltänsä ja vaikka läheisiltään, että käytänkö minä aikaani viisaasti, käytänkö minä aikaani omien arvojeni mukaisesti ja myös läheisten ihmisten arvojen mukaisesti. Ja se voi olla aika tiukka paikka monille kuulla esimerkiksi omilta rakkailtaan, että kiitos kun välillä suljet sen kännykän ja olet meille läsnä. Miten sen stressin saa sitten pois? No, Nobel-palkinto tulee, jos ihan osaan siihen heti vastata. Mutta olennaista on se, että stressiin me voidaan vaikuttaa todella paljon. Ja tutkimusten mukaan kaikkein nopein ja helpoin ja ei maksa mitään ja tehokkain keino on yksinkertaisesti kiinnittää huomiota omaan hengitykseensä, syventää sitä. Ja Tämä neuvo kuulostaa niin yksinkertaisesti, että tulee sellainen tunne, että eihän nyt tällä stressiä saada pois. Että ensiksi pitää saada kaikki nämä seurannaisasiat pois, mutta meidän aivot toimii sillä tavalla, että me tehdään viisaampia ajankäyttövalintoja, kun me ollaan vähemmän stressaantuneita. Millainen olisi se viisaampi ajankäyttö? No, se on mielenkiintoista. Olen kysynyt sadoilta ihmisiltä vuosien mittaan, mitä tekisit, jos saisit ylimääräistä aikaa, ylimääräisen päivän, ylimääräistä aikaa yleensä. Ja jotenkin kauhean koskettava ja liikuttava on se, että me ollaan ällistyttävän yksimielisiä. Suurin osa meistä valitsee sen, että me vietettäisiin enemmän aikaa meidän rakkaittemme kanssa, meidän ystävien kanssa. Me ainakin suomalaiset haluttaisiin liikkua enemmän luonnossa ja luettaisiin kirjoja. Kaikki sellaisia asioita, jotka on tutkitusti onnellisuutta lisääviä. Eli kyllä me tiedetään, mitä me tehtäisiin, jos me ei oltaisi niin stressissä, että me tehdään huonoja päätöksiä. Maailma tuskin hidastaa vauhtiaan enää. Ja siinä mielessä nämä ulkoiset paineet tuskin helpottuu. Tällaisissa tilanteissa se oman elämänlaadun kohottaminen, niin haluttiimme tai ei, niin meidän on pakko itse ryhtyä hommiin. Ja itselleni stressin vähentäminen, muun muassa hengittämällä, tutkimusten mukaan myös hymyily auttaa. Se ei ole meille suomalaisille kaikkein luonnollisinta, mutta oikeasti vähentää stressiä. Ja sellainen niin kuin läsnäolo tässä hetkessä niin oikeasti toimii ja sen jälkeen meillä on niin paljon helpompi kohdata tämä aikamoinen kaaos meidän ympärillä. Miten saavutetaan työn ja vapaa-ajan tasapaino? Muistamalla, että me viemme itsemme sekä töihin että vapaa-ajalle. Ja olen usein sanonut, että me olemme pienempi ympäristöhaitta töissä ja vapaa-ajalla, kotona perheen kanssa ja muuten, jos me huolemme sitä omaa
sisäistä rauhaa, mielen rauhaa, ja se on meistä itsestämme kiinni. Ulkoiset olosuhteet ei ole täydellisiä eikä tule olemaan täydellisiä. Silloin kaikki tämmöiset pienet huoltotoimenpiteet, niin kuin olen maininnut tämän hengityksen ja hymyilyä, niitä on paljon muitakin, niin ne oikeasti kannattaa ottaa käyttöön.